perjantai-päivää kaikille tubaajille täältä Sorsasalon Nesteen pihalta. Joo, kävin tuossa tankkaamassa pirssiä hieman ja näin päin pois. Kyllä. Mutta tosissaan siellä meikäläisen kanavalla alkaa ruveta paukkumaan 2 miltsiä rikki tuota videoiden näyttökerroissa, niin. Olisiko siellä ehdotuksia 2 miltsin testiksi? Mikä se voisi olla semmoinen testi tosissaan, kun 2 miljoonaa menee rikki. Sehän on sulaa mahdottomuus tietenkin tota. Se pitäisi koko ajan olla mun sillä kanavalla sitten päivittämässä sitä sivua, että milloin se 2 miljoonaa tarkalleen rikki menee, mutta ei kai se nyt haittaa, jos se pikkusen ylikin menee. Mut uskon, että viikonlopun aikana varmaan tämä 2 miljoonaa kumminkin tota menee rikki. Et siellä oli nyt muistaakseni, mitä katoin tuossa, niin olikohan siellä 1 997 000. Jotain semmoista. Että tänäänkin varmaan joku testi tuossa joko päivän aikana tai illan aikana tulee tehtyä, mutta se nyt ei sinällään vielä ole se 2 miljoonan testi. Mutta huomenna tai sitten sunnuntaina kattoo nytten. Mut joo, laittakaa tosissaan ehdotuksia tulemaan 2 miltsin testiksi. Jees, minäpä lähden tästä jatkamaan matkan tekoa ja tällä lailla.